Rusokissa oli jännä tilanne, kun eppujen piti olla pääesiintyjä ja sitten joku englantilainen bändi kiilasi siihen väliin ja sitten tuli ilmoitus, että eput ei pääsekään esiintymään, että ne ei ole illan pääesiintyjä. Siitä tuli jo täydellinen mellakka. Tämä on ihan muutama minuuttia ennen sitä, kun yleisö ryntäsi lavalle ja pisti ihan todella pahasti haisemaan, koska moni oli tullut sinne ihan eppuja varten ja se koko tilanne riistäytyi käsistään.